Hyvää päivää kaikille, minä olin Jelep kuten aina ja sori, mä tiedän. Siitä on ihan helvetin pitkä aika, kun viimeksi mä oon tehnyt videon tästä, että niinku anteeks. Mä tiedän, että moni on sitä ruinannut, moni on pyytänyt lisää, joten tässä sitä nyt on, olkaa hyvä. Tervetuloa mun Minecraft osa ykköseen. Nyt pelataan siis Minecraftia. Joo, kuinka moni muistaa tämän pelin? Niinku, kuinka moni katto silloin, kun mä kuvasin tätä viimeksi? Ja jos jotkut ei tajua, niin hyvää aprilipäivää, boys and girls. Mutta joo, eli Minecraftia ihan koska mä en tiedä miksi. Siinä on nimimappille luoda uusi maailma. Mä en pelata tätä hetkeä. Katsotaan, miten tää peli on muuttunut sit, kun viimeksi mä tein tästä jopa sarjaa. Viimeksi Minecraft-sarja, mikä tein, oli se Pokemon Minecraft Pixelmon Season 2. When? Missä vitus mä oon? Siellä on lehmiä. Ja saman tien turpaa. Tässä muistaakseni siellä joku krittisysteemi, joka laitetaan turpaa. Niin lähtee hyvin käyntiin. Mutta mitäs teillä menee? Kuinkas moni on mennyt niinku... Kuinka monta kertaa te tänään jo pränketty? Mä en tiedä mihin aikaa te tätä katsotte ja katsotteko aprilipäivän jälkeen, mutta kuinka monta kertaa teet niin on tuhottu nyt ihan täysin? Ja koska mä kuvan tätä ennen tätä aprilipäivää, mä voin sanoa tässä vaiheessa, että ei vielä kertaakaan itteni. Mä harvoin menen niihin aprilipiloihin niinku... ne on yleensä niin fucking obvious. Muistan, kun mä asuin vielä porukoilla, niin ne oli just tällasii Jere, sun auto... missä sun auto on? No, sellainen. Sitten ja mä oon sellaan, joo, eiköhän se siellä pihassa niinku oo. Sitten voi ei me katto, mä saat pääki. En mene tohon. Voi olla, että aika moni koittaa mua pränkkeen. Ja se paikallislehtikin keksii jotain ihan vitun tyhmää. Niinku, heillä on putoamassa ydinpommi. Sitten kaikki on, pakko muuttaa Lahteen. Mites tätä, mikä vitun kirja? What? Onks tää niinku... Onks tää niinku casual field? Niinku... What? Kertooks tää vaan, mitä vittua sun pitää tehdä, jos et ymmärrä? Tietenkin tää on kyllä tarkoitettu lapsille tää peli, mutta tää muistin vielä, miten tehtiin crafting table. Se on se vaikein resepti tässä pelissä. Tehäs meille saman tien se mun metatapa, eli mitä mä aina käytin, on se, että muita työkaluja ei tarvi kuin puuhakun, koska sen jälkeen kun sen on tehnyt, se meitän tohon, niin miksi sä enää tekisit muita, koska sä tarvit vaan tätä kiveä, että sä pystyt tekemään paremmat kamat saman tien. Nyt tää niinku full achievements run, miten ne ois? Mä oon sellaan achievementtikuora muutenkin on. Elikkä näin. Mä oon pitkään aikaa itseasiassa tehnyt mieli pelaa Minecraftia niinku kaveriporukan kanssa. Tää yksin pelaaminen on taas tällaista fucking turhaa paskaa. Että se niinku... Mä sit tässä on tien vaikka... kirveen, koska... Kivi kirves ja tehdään nyt vaikka miekka vielä tähän päälle, noin. No niin, sit on setit. Käytetään nyt eka tämä puuhakku. Kokonaan. Vaikka mä en tätä tuu jatkaa sen kauhean, tää on vaan tällainen läppä, tää video. Tää on täysin modaamaton, tää on ihan vanilla Minecraft, mä vaan latasin tän ja käynnistin ja kuvaus päälle ja on sellainen let's go, nyt niinku homma rullaamaan. Tää alue on kyllä aika hieno, loppujen lopuksi. Nyt se on kaikki Minecraft-protti, et se, mä oon pelannut Minecraftia 10 vuosia, jos sä nyt lyöt tohon vitun pikseliin, niin sä kuolet. Mä se puhuttiin pistää tän kyllä hardcorella, kun se lakipeli muuta tässä on. Mä joskus kuvasin niitäkin sellainen randomisti, mä en tiedä miksi. Pelas sellainen kritti. Mä muistan, oliko se kritti silloin, kun mä viimeksi kuvasin. Kun Pokemon Minecraft ei ollut näitä normielukoita, plus niin on niinku loputon nälkä siinä. Koska se meni vähän sellaiseksi, se oli vähän turha alkaa etsiä sitä ruokaa siinä, kun idea oli vaan napata ne kaikki Pokemonit. Pokemonit.
Kuinka moni teistä vielä pelaa niin kuin Minecraftia säännöllisesti? Tai kavereiden kanssa. Sanoo puhelin. Onko täällä nyt jo tulee pimeä? Ei. Se on vaan toi shading. Shading. Tässä on niinku uusia tai fucking... En mä tiedä mitä toi on. Tätä mä tarvin. Tätä valoa elämään. Synkkään Suomen yöhön. Nyt on kyllä keskipäivä. Kello on niinku 4. Aurinko paistaa täydellä voimalla, mutta niinku... Joo. Mä en oo pitkä aikaa muutenkaan kuvannut mitään. Nyt päätin läpällä niinku... Ei vittu, nyt on Minecraftia. Miten ois? Nimeksi voisin pistää vaan jonkun fucking... FNAF-teoria. Kuka vittu on Lila ja osa 6000. Joopa joo. Mä en tiedä mitä muuta selittää. Niinku... Vittu toi Minecraft. mihin me tehtää meidän base? Mä en tiedä kuinka kauan kuvaa. New recipe should locate. Voitko lopettaa ton niinku ilmoituksen? Ilmoituksen. Mä en muista onks mä kertonut tän. Varmaan onkin jossain niissä mun 5 vuotta vanhoissa Minecraft-videoissa, mutta tota... Eko ja Minecraft-versiot, kun pelasin, tietsä niitä alfa, kun tää tuli siihen tähän survival modeen. Alun perin se oli vaan siinä creative modessa, aina vaan pystyt rakentamaan suoraan. Me pelattiin Minecraftia niinku vittu selaimessa, tietsä, ei sitä edes ladattu koneella, vaan sitä pelattiin, tietsä, netissä. Se oli sellainen creative, ja nyt soi puhelin. Fuck! Joo! Back! Perkele. Missäs nyt on kaikki elukat, niin tuossa teurastat salan lihaa. Muuten siitä tuli mieleen, mä voisin tehdä furnasen kohta, mutta crafting table on tuolla. Voisin käydä hakea sen. Jo missä se oli? Mä hävitin sen jo, rip. First mistake, Jere. Olisit lyhnyt sitä vitun pikseliä silloin yhdestä kohtaa. Ja mä halusin pelata Minecraftia, tietsä, niinku kaveriporukalla. Me myös vasta jota, taisin striimatakin sitä ehkä pari kertaa, mut minä, sit pari muuta kaveria, jos muistatte, Follow Goon, eli Akselin, ja sitten tää Chris, eli Chris on mail. Striimattiin ja tehtiin sellainen niinku... Löydettiin sellainen iso vuori, niinku, ei ehkä tollanen, mutta siis vielä isompi, tietsä, että... Siinä periaatteessa ei ollut tollaista onkaloa sisällä, vaan se oli vaan perusvuori. Vähän niinku tohon tyyli, niinku tollanen. Mut se ei ollut noin iso taas sitten. Et niinku... Se oli yksi sellainen iso vuori, niin me aloitettiin sieltä alhaalta menemään. Mennettiin sinne vuoren sisälle, sit siellä oli niinku luola. Niin tota... Me alettiin niinku, hiomaan sitä luolaa sellaisi, niinku, tiedätkö, me tehtiin se meidän base siihen luolaan niinku sen vuoren sisään. Ja sitten loppujen lopuksi me rakennettiin se koko vuori niinku, täyteen sellaista shittia. Me keskityttiin pääasiassa pään siihen, että me rakennettiin. Esimerkiksi Chris saattoi käydä hakemaan meille safkaa ja resursseja muualta, mutta minä ja Axel niinku, rakennettiin vaan pelkästään sitä basea. Se oli mun mielestä ihan vitun hauskaa. Tietysti joidenkin mielessä saattaa olla tylsää, mutta... Niinku, ihan vaan, että me rakennettiin sellaista vitun isoa basea, niin se oli lit. Me tehtiin niinku... Alkuun se oli siis perus, se oli vaan sellainen huone, perus luola juttu, ja siitä meni niinku portaat alas sinne niinku syvempiin luoliin, missä niinku timantteja ja niin poispäin. Mut tota... tämä... Sitten me niinku pistettiin sinne farmitulille ja laajennettiin sitä aluetta, ja lopulta se oli niinku sellainen, että siinä meni... portaat sinne ihan alhaalle asti, se oli ovi, sitten se oli sellainen niin kuin pieni tasanne tehty siihen, niin kuin, periaatteessa sellainen terassi alue, mä en tiedä mitä mä tässä teen, mä vaan selitän ja teen jotain. Mutta tota, sellainen terassi alue tehty ja sitten siitä, siinä niin kuin piettiin eläimiä, se oli niin kuin tällainen, tiedätkö, tossa olisi niin kuin se vuoren seinä olisi tossa noin siellä periaatteessa. Ja sit siinä on niinku ovi sinne ite baseen, mut siinä on niinku tälläin tasanne. Me oltiin aidattu tää kokonaan, sit siitä lähti niinku portat alas tonne kokonaan. Sit siinä oli niinku meidän elukat, oli siinä. Mut sit me myöhemmin tehtiin sellaa, että me laajennettiin vielä sellaa, että niinku vuoren alas, niin siinä jatkettiin sitä basea, että siellä oli niinku isommat aitaukset ja farmit ja niin poispäin. Ja se oli fucking lit. Mä halusin tehdä sen uudestaan taas jossain vaiheessa. Sit meillä oli eläimiä ja... niin poispäin, niin kuin lemmikki. Meillä oli lemmikki, tota, lammas, mikä oli pinkki. Se nimi oli Snake, sit se tappoi itse.
pidettiin sille hautoja, ja sitten tehtiin niinku hautausmaa sinne vuoren päälle. Mä en vieläkään miettänyt mun nälkää ollenkaan. Ennemmästi mun vaikeasta asteelta tää on varmaan easy, normaali. Selvä. Kohta alkaa tulla yö. Mulla on puuta, mä voin tehdä sen helvetin, mikä se on se mulkku. Crafting table, se just. Ainakin täällä on hyvä maisema. Täältä kalastaa vähän. Menee se puoli tuntia, niin kun se osuu tonne veteen, se onkin. No tällaisella niinku vuorelle periaatteessa me tehtiin sellainen base. Ja se oli hieno niinku sisältäpäin. Se näytti ihan tietysti, kun sä olisit rakentanut talon niinku tonne jonnekin maan päälle. Idea siitä, mitä tehtiin se sen vuoren sisään, lähti siitä, koska silloin kun Minecraft tuli tää survivaliin ja muistaakseni se oli just se vaihto siinä, kun se alkoi muuttua betaks alfasta. Niin minä ja Axel ja niinku pari muuta, Mikko esim. Niin mentiin pelaamaan yhden meidän kaverin servulle Minecraftia. Ja minä ja Axel tehtiin sinne niinku aluksi base sellaisen luolan sisään, mikä oli tietysti, se ei ollut vuoren sisällä, mutta se oli luolan sisällä. Niinku, se oli muuten tasainen maa, mutta sinne lähti niinku luola. Ja sitten kun meni syvälle, niin siellä oli se meidän base siellä ihan niinku, tai monta kerrosta tuonne maan alle. Me ei koskaan nähty auringonvaloa periaatteessa, kun me siellä oltiin. Nyt mä tarvinnut soihtua, ennen kuin tänne tulee fucking kusipäteriä humaa mun kämpelle. Mä en oikein tiedä, voiko tätä kämpäksi vielä sanoa, koska you know, I'm fucking gay. Mutta mä olin alun perin sanomassa sitä, että sen takia, siis sitä mä sanoin, että toi, en tiedä onko kertonut tätä, mutta mä tein aina silloin siinä alfavaiheessa, niin alfavaiheessa tän basin tänne vuoren päälle, koska pelkäsin näitä fucking creepereitä ja skeletoneja ja niin poispäin. Muistakaa, että mä olin jo silloin niinku pieni. En nyt niin pieni, mutta tiedätkö, mä en tiedä yhtään tästä Minecraftista. Mä ekaa kertaa pelasin ja sitten mä en halunnut jäädä yöllä, kun Axel oli varoittanut. Kannattaa tehdä sitä toi base ihan korkealle, koska sä et halua jäädä yöllä sitten ujalle. Kerran testasin, mä menin niinku maan pinnalle, tein basein ja sit kun siellä on 1000 zombia ympärillä, mä joo fuck that, päivä kun tuli, niin mä menin vuoren päälle ja sinne rakensin sen basein, koska vähemmän tilaa niinku spavnaa mitään. Mulla ei vielä lapiota. Mulla on puuta, mutta voisi ehkä tehdä jotain sillä tästä näin. Mä halusin kyllä hioa tätä vähän, ehkä tehdä aluettaa, mä tein sen lapion. Triggerä, kun tällainen myykkynen kusipä. Tuolta noin. Skadam. Ei mitä vittua, noin. Tyhjennä tästä. Nää saa nyt jäädä tähän. Täytän tästä vähän tätä. Näin. Puut tänne. Tässä pitäisi vaan istuttaa näitä puita taas sitten kanssa vähän. Täh. Mä en tiedä, miksi mä rakennan basea. Mä en varmaan tän yön jälkeen jatka. No, katsotaan nyt. Eli se pitäisi tulla niinku tohon kohti aika lailla. Joo. Jees. No, rip that. Kaikki puut on tuolla. Meillä on täällä kusipäitä vierailemassani. Ihan saa, mennään. Mennään päälle. Tuhotaan kaikki. Kunnes fucking Spider-Manin. Kuuluu Skellyman. Sieltä tullaan. Muistaakseni ne buffas, no niin, ja tää on taas niinku mistakes were made. Miniboy. Kato, Monster Hunter, se on se peli. Jebaited. Yks fucking, osu tähän pitkän pikkukusi päähän. I think I'm dead. Stay away, boy. Fuck off. Kiitos kaikille, jotka katto. Mä oon jälkeen aina. Muistakaa subata, tykätä. Ja
painatkaa sitä fucking like-buttonia ja sitä kelloa, jos haluatte nähdä lisää FNAF-teorioita.